lähtö. Ei mitään hätää. Hyvä lähtö oli. No ja mennään nostamatta yli vaan. Tää on oikee täys. Oikeeta täyttä vaan menee vaan loivana. Oh, menee jo. Kaasupohjas rohkeeta. Vasen samanlainen kaasupohjas menee jo. Nyppy oikee. Ei oo pahana mennä vaan. Menee jo kaasupohja jo. Ja nyppy oikee täys. Täys on alansa. Mennä vaan rohkeeta. Ja vasen vähän tiukempi. Ja tossa on hyvä. Menee jo. Ei oo pahattu tiellä. Menee jo. Joo, mene vaan. No sitten mennään taas. Ja vaan surja täyttä. No mennä vaan täys. Ja oikeeta loivaa, ei oo paha. Oikeeta loivaa vähän lähtee. Katon vähän. Mene jo. Kaasupohjaan jo. Ja on vaan surja siitä. Juu, ja menee jo. Kaasupohjaan jo. Ja oikee tiukempi. Sitten tulee vasen tiukempi perähän kanssa samallaan. Hyväksi suoraan. Mene jo suoraksi vaan sitten. Hyvä. Just näin. Kaasupohjaan ja suoraksi. Oikee täys. Täys yli siitä vaan. No mennä vaan vasen täys. Vasen täys. Ja oikee nätitä siitä. No, nyt tässä suoraksi auto ja kaasu pohja ja yrkä päällä. Kierretään enemmän. Vaan suri anna mennä vaan. Aukee. Kaasu pohja jo. Oikeita näitä itekin loivaa. Mene vaan. Rohkeita. Hyppy vasen. Anna mennä vaan. Mene vaan. Kaasu pohja. Ja kierretä vasen täys. Mene vaan. Ja oikee loivaa. Kaasu pohjas vaan siinä. Anna mennä vaan. Vielä vaan. Mene. Kaasupohjas vaan. Vasen samanlainen. Ei oo paha. Mene vaan kaasupohjas. Kaasupohjaa jo. Justiin tuo. Nyppy vasen täys. Oikein kautta vasen täys. Ja täysiä vielä vaan yli. Nyppy vasen täys. Täys on. Oikea alas. Täys. Mene jo. Oikeeta täyttä. Pitkälle vaan loiva oikee. Ja tullaan pitkään vasuria siltä huomioon. Vähän kirraa vaan. Joo, kakkonen ja menee jo. Kaasupohjas. Ja mennä siitä vaan. Ja suoraan päästä tiukkaa oikea valtion kulmilla. Hyvä jarru sinne ja hyvä suoraksi. Joo, ja menee jo. Joo, ja oikeita pitkää kaasupohjas. Kierretä vaan. Saa mennä. Oikee täys. Ja vasen. Ja menee jo. Kaasupohjaa jo. Kaasupohjas vaan. Rohkeita. Tulla risteys vasuriin. Oikein se on jarrutus, tarkka jarru. Auto suoraksi. Hyvä. Ja kaasupohja. Seuraavan risteykseen kaasupohja. Usko. Seuraavan risteykseen kaasupohja. Vasen täys. Täys! Oikein täys. Tulla risteys oikea. Tarkka jarru taas. Ja suoraksi auto. Ja kierretä. Mene. Oikein kautta. Täys. Nyppy oikein täys. Ja vaan suri vähän kääntää. Mene jo. Kaasulle. Ja huomio. Oikee. Tiukka oikee. Ja vasen täys. Mene vaan oikee täys perään. Joo, menee. Kaasu pohjas. Ja vasen täys. Juu, menee vaan. Rohkea vaan. Just näin. Ja vasurin saa mennä nostamatta. Joo, menee jo. Ja vasen täys. On. Mennä vaan. Ja tulla oikee täys. Vasen täys. Saa mennä täysin. Täys. Mikä vittu nyt? Anna mennä vaan. Hikkaa pyörä johonkin. Anna mennä vaan. Ei oo mitään. Vai kartaan? Joo, anna mennä vaan. Vasuri täys on vielä. Mene vaan. Ja vaan. Oikee vähän loivana. Mene jo. Kaasulla jo. Ja oikeita saa mennä täysin. Mene vaan. Ja nyppy täys. Vähän vasuria. Mene jo. Kaasupohjas jo. No ja vaan suri, anna mennä vaan kaasupohjas siitä. Ja tulee oikein vähän tiukempi perä. Se menee jo. Mä en kuuntella tätä ääniä. Vasemman kautta oikein täys. Juu. Ja vasen täys. Mene vaan. Ja oikein ylös ehkä. Vähän ei käännykään ja vasen samallaan. Mene jo. Kaasupohjas vaan. Ja oikein vähän tiukempi taas. Kato. Mene vaan jo. Ja vasen täys. Ja oikein ylös. Kato. Kurkkaa pikkusen. Anna mennä vaan. Mene vaan. Ja oikein kautta. Anna mennä vaan kaasupohjas. Vasen täys on. Mene jo. Ja oikein täys.
Menee. Ja vasen täys. Menee vaan. Tämä on oikeeta. Menee vaan. Ja tullaan takapikki oikea. Ja suoraksi. Ja oikein täys. Ja vasen näin sitten tommonen silta pitkä. Ja kaasu pohjas vaan vetopäällä. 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 Ja oikein täys. Ja vasen täys. Ja mennä vaan. Ja vaan suuri täys on yli. Mene vaan. Ja tullaan kolme. Aina mennä vaan pitkälle vaan oikein vähän kirraa. Vähän kirraa. Mene jo. Ja oikein nypyn yli täys on. Ja vaan suuri. Anna mennä vaan kaasu pohjassa. Mene jo. Ja nyppi täys. Mene jo. Ja vasen täys. Eli nyppi. Kaasu pohjassa vaan. Kaasu pohjassa vaan oikein. Sieltä oikein ja kaasu pohjassa. Mene vaan. Mene vaan. Rohkeita rohkeita. Ja oikein edellä. Ja anna mennä vaan. Mene vaan. Mene vaan kaasu pohjaa vaan. Ja vaan suuri kaasu pohjassa. Ja oikein. Vähän pitkänä käyty. Mene jo. Kaasulle jo. Kaasulle jo. Oikein. Pitkälle vaan. Pitkälle vaan. Vasuri samalla. Ne kaasu pohjaa jo. Suoraksi. No ja vasen täys. Mene, mene. Ja nyppi vasen laita täys. Usko. Ja oikealle. Mene jo. Kaasulle jo. Älä leikkaa. Ui vittu. Ei mitään. Ja vasuri. Anna mennä vaan. Kaasupohjaan jo. Oi ja oikee. Siitä vielä vähän menee. Mene jo. Oikeita vielä. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Ja lipulta jarruta. Tiukka oikea perähän. Lipulta jarruta siitä. Hyvä.